Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Tässä ruvetaan vähän niin kuin valmistelemaan ne hiilimiilua. Tässä on vanha hiilimiilun paikka. Tämmöisestä vanhasta perinteestä niin muistoja vielä, että ne, kuinka ennen on ollut tarvetta ihmisillä, niin moneen asiaan juuri, kun näähän nyt jo rupeaa niin kuin olemaan unholas tämmöiset hommat. Hiilimiilut eli sysimiilut savusivat vielä monin paikoin sotien jälkeen, sillä puuhiiliä tarvittiin sepän tarpeisiin ahjoihin, mutta myös polttoaineeksi puukaasuttimilla toimivissa autoissa. Syrjäseudulla hiiliä valmistettiin yleisesti omaan käyttöön ja miilut olivat kaupallisiin pystymiiluihin nähden kooltaan paljon pienempiä lamamiiluja. Niin sen koko senni hiilimiilu. Joo, tästä tehdään hiilimiilu, kun ennen tarvittiin, sepäthän oli joka tönössä melkein, niin tarvittiin paljon hiiliä. Pajoissa, kun mäkin ollut torppari, niin on niin kuin vuokrasopimuksessa niin määrätty määrä hiiliä. Joo, näähän tarvii niin olla yksimittaisia, ettei sinne jäänyt paljon erimittaisia. Sinne pääsee silloin, jos ne on hyvin erimittaisia, niin happea, niin silloin pystyy palaamaan kokonaan, että täytyy toinen kerta hakea. Että se ei... Tulee niin kuin tervahauta, niin ne vanhaan malliin tehdään, kun valutetaan tervaa. Tervaa niin tarvii tuohet sinne alle laittaa, niin nyt tarvii ottaa, kun tuohihan ei lähde kuin kanssa, niin kesällä määrätyn ajan. Joo, nyt tarvitsisi saada niin tervaskantoja, että kun ruvetaan niin tervaa valuttaa. Tervahauta mielletään yleisesti pyöreänmalliseksi halkkaisijaltaan usean metrin mittaiseksi tervaksista kootuksi ja kuntalla peitetyksi rakennelmaksi, jota lämmitettäessä terva juoksee tervaastiaan. Saloilla yksittäisissä taloissa, kuten Haaralassa, tervaa juoksutettiin toisella tavoin. Tervahauta oli pitkänomainen muutaman metrin pituinen syvennys rinteessä, savella ja tuohella pohjustettu, tervaksella täytetty ja kuntalla peitetty hautarakennelma. Hyvistä aineksista tehty omakutoinen tervahauta tuotti parikymmentä litraa hautatervaa, jota tarvittiin muun muassa puuveneisiin ja suojaamaan erilaisia puurakenteita. Iskitulta ilmanukko, kitulta ilmanukko, valahutti valkeaista, valahutti valkeaista, kolmella... Nyt rupes sammumaan, niin tää ilmi valkeen. Kirjaavalla käärmeellä, kirjaavalla käärmeellä. Läpi taivojen yöksi, läpi maan alan, läpi kuuen kirjokannen. Vaaka vanha Väinämöinen, Väinämöinen veteli verkkojansa, veteli verkkojansa, veteli vastaa virtaan, veteli vastaa virtaan, veteli myötä virtaan, veteli myötä virtaan. Ei saanut sitä kaloa. No, sai kuitenkin yhden lohen punaisen. Halkasi lohen punaisen, halkasi lohen punaisen, saatihin harmaja haupi. Halkasi harmaajan hauin, halkasi harmaajan hauin.